Tervetuloa uuden jakson pariin pitkästä aikaa. Tänään mennään tonne pommipuistoon katsoa, että minkälaisia pommeja toi pommihenkka räjäyttelee. Se on keksinyt tämmösen uudenlaisen konseptin, että ihmiset saa kokea räjähdyksen voiman tunteen. Ja nyt näyttää silleen, että mä oon 5 minuuttia ennen tapahtuman alkuun siellä paikan päällä. Yritetään olla ajoissa, mutta kyllä tää vaan kiireeksi aina menee. Isosti tervetuloa pommipuistoon ja... Elikkä... Syökää pulla hetki. Tehän ollaan pommijatkia, tehdään työksemme erikoisräjäytyksiä elokuvien, TV-sarjojen, tapahtumien ympärillä ja saada aikaa tämmöisiä räjähdystöitä. Eli se voi olla ihan elokuvateoste, kun musiikkivideon kohtaus, missä poltetaan asioita. Tai sitten just tämmöinen tullaan kohtaamaan ja näkemään vaan sitten räjähdyksiä siinä kaikissa kauneudessaan. Eli kokemaan se paine, mikä sitten tulee näistä räjähteistä. Sen verran seuraavaksi, että... Otas pelin tallin. Jänis kevennys tähän väliin. Huippukiva.fi. Joo. Stuntti seis. Näytös on päättynyt. Kolehtipussi oli tuolla nurkalla. Oli aika vaikutus kyllä. Joo. Ja toinen se, että täällä tapahdu räjähdyksiä tänään ilman meidän kertomatta. Eikä ei ole mitään tämmöisiä yllätyspommeja. Kukaan pitää päivystää, että koska ne räjäyttää, vaan aina kun puhutaan, niin hoitaa vaan suosiolla kuulokkeet pois korvilta ja me taas niin kuuntelemaan näitä meidän hyviä juttuja. Sitten kun räjäytellään, kuulokkeet korville ja painetaan nappia. Täällä ei miinakenttää ole mitään. Tai. Täällä on miinakenttä kyllä, mutta mennään sen ohitte kiertä. Vähän eksyn reitiltä, niin lähden tänne juoksulenkille. Homma perustuu räjähdyksen anatomiaan. Me lähdetään tätä päivää viemään eteenpäin sillä, että mä poltan teidän silmien edessä mustaruudin korviketta koostuvat kahdesta erittäin tärkeästä aineesta, polttoaineesta ja hapettimesta. Molemmat tarvitsevat toisiaan. Toinen on sitä varten, että tuote voi palaa ja toinen auttaa tuotetta palamaan. Mutta jos on silmäsuoja nyt, pistäkää ne päähän. Onks jengi valmis ensimmäiseen huikeeseen spektaakkeliin? 3, 2, 1. Eikö ollu hieno? Joo, se täällä... Ei tarvi taputtaa, ei tarvi. Tais on hyvä, että ollaan noin vähän tyytyväisiä. Jos ollaan noin vähän tyytyväisiä, niin eiköhän tää päivä ollu sitten tässä. Joo, kyllä. Mutta idea on se, että me lähdettiin pommietkin kanssa nimenomaan tästä liikenteeseen. Me oltiin ymmärtää ja käsittää, että miten tuotteet toimii yksinkertaisimmillaan. Mutta huomattiin, että koska ei pitänyt mitään ääntä, se palaminen oli tosi kaukana äänennopeudesta. Eli mikä on 330 metrin sekunnissa, niin on kaukana vielä siitä. Ja mitä lähemmäs mennään äänennopeutta, sitä enemmän ääni kasvaa myös meidän tuotteissa. Eli me laitetaan tää paketoitu massa putkeen. Katsotaan, onko mitään eroa tuotteessa. 3, 2, 1. Oosi heti eroa. Ääni lähti kasvamaan tossa. Palaminen menee taas lähemmästä äänennopeutta. Ja taas sitten lähemmäs sinne päästään, niin tuote toimii aina vaan tehokkaammin silloin. Kun siellä on vesi matkassa, niin vesi toimii tämmöisenä painavana instrumenttina, plus vielä sulkevana painetta lisäävänä elementtinä, niin se vesi sinne pohjaa lyödessään näin saa ehkä tynnyrin nousemaan ilmaa. 3, 2, 1. Kukas tää on semmoinen voimamies täältä? Voimamies on Niko. Tossa on Niko oikeesti, se on helmetin vahva kaveri. Tekee tämmösen demonstraation ja hyvä. Hän koittaa heitä tuon tynnyriä yhtä korkealle. Et ottakaa koppi kohta. Häh? Niin nähdään vähän voimaa. Joeli. Ja mennään kauemmas yleensä näkee tää homma. Ja turvallisempaa vielä. No niin, eli nyt näette, kun mies heittää tai muu heittää. Ole hyvä, Niko. No niin, mitä mä teen? Heität ylös taivaalle. Heitäks mä tuota peukoittiin päin? Ylös vaan taivaalle vaan. No. Kyllä! Tavallaan toi tyntyri... Oli aika kova. Hyvä, että kaikilla oli suojalasit päässä, ettei sattunut mitään. Kuulokkeet. No sepä. No heitellään jotain muutakin tässä vielä. Voisi vaikka muut heittää kanssa. No niin. Siitä niin. Joo. Joo.
Voi sit voitkin heittää itses tolle puolelle. Ja jotta me saadaan tuotteesta kaikki ilo irti, mitä me aina halutaan ottaa, niin se voisi sekä heittää tavaraa, se voisi rikkoa tavaraa, ettehän tee sitten mitään täällä näkemään ne kotona. Hollywoodistakin tuttu räjähdys, jäätävä tulipallo, miltä se räjähdys oikeesti ei näytä, mutta nyt näyttää semmosen elokuvaräjähdyksen. 3, 2! Siinä kyllä voimaakin. Saakeli, on se kova tuote. Sitten seuraava on semmonen vähän äkäisempi Thunder King. Kuinka moni olisiko rikkonut semmosella jotain? Ootko jo tullut maksamaan ikinä sitä asiaa, jonka olet rikkonut? Halutaan verestää tänään muistoja tuolla meidän postilaatikossa, mikä on tuolla. Mihin perustuu tää Thunder Kingin toiminta? Siinä on valkoista välähdemassa. Siinä on käännetty se polttoaine ja hapettimeen seokset päälailleen. Ja tuotteessa onkin enemmän happea kuin polttoainetta. Mutta katsotaan, onko siinä ominaisuuksia rikkoa postilaatikko vanhan kunnon Thunder Kingillä. Ja se määrä, mikä siellä pamahtaa, niin vastaa sitä samaa määrää, mikä olisi originaal Thunder Kingissä. Elikkä tää on vähän niin kuin tämmönen yksi yhteen tehosta. Kyllä. 3, 1! Ja sitten taas juostiin karkku. Kun lähemmäs katsomaan vaan, päästi häpläämäänkin kohta. Nyt tässä piilee se niinku oikea riski. Tää on se niinku räjähdyksen sielu ja sydän. Eli näitä muita tuotteita pystyy käytännössä heittelemään. Ne voi olla kolarissa, tulipalossa, yömmässä. Ne ei räjähdä. Vaan ne vaatii iskuenergian ja lämmön. Ja tää nalli aiheuttaa sen niihin. Esimerkiksi dynamiittia ja muuta. Kun se päiväksi menee vanhaksi, niin yksi hävitystapa on se, että ne kasataan vaan pinoa polttoainetta päälle, sytytään palaamaan. Koostumus on täsmälleen sama kuin ruudeillakin, väädenmassollakin, kaikilla muilla ruutimaisilla tuotteilla. Siellä on polttoainetta ja hapetinta. Mutta miten nämä eroaa on se, että näissä se hapetin ja polttoaine on laittu yhteen sinne molekyyliasteelle saakka. Eikä se sidos siellä keskenään on niin vahva hapettimen ja sen polttoaineen kanssa, että vasta kun he saadaan rikki se niitten sidos jollakin valtavalla iskulla, lämpövaikutuksella tai itse yhteistyöllä, niin vasta sen jälkeen kun se polttoaine happi molekyyli revittää rikki, näin tapahtuu detonaatio. Sen takia tässä ruutimaisilla tuotteilla ja se on erilainen, syttyy sytkärillä, mutta nämä ei detonoi ilman molekyylisiteen rikkomista. Sen takia se isku, mikä pitää tuottaa tähän, pitää olla valtava, että tämä räjähtää. Tyyli, millä pommiheikka käy aina hakemassa joulukuuta joulualla. Countdown! 3, 2, 1! Oi! Aika hieno! Tää ei mene vettä paremmin nyt sitten vielä tää pääko. Tekes tää sahalla saa. 3, 2, 1! Ei tarvi käyttää sahaa. Eikä miten tallilla toi onnistus niinku Skyline pelti osin? Hyvin. Toi olis paljon parempi. Voi olla, että tulee ehkä vähän liikaa vahingossa. Tässä nopeasti vielä loppuu tähän R-lankaan se, että kuten huomaatte, se palo tapahtuu just siinä kohdassa, missä räjähde on kiinni. Voisko tätä käyttää rälläkän? Niinku auton rakennuksessa, niinku rälläkän sijaan. Totta kai voi käyttää. Voi. Mistä näitä? Yksi esimerkiksi on Tesla, joskus se rälläkäytiin tälleen. Joo, aika pieniä palasia. Joo, tässä on niin. Ja tää ensi jakso sitten niin meidän tallilta. Me laitetaan tuonne kentälle 2,5 grammaa dynamiittia tuolla pannokkaan. Ja totta kai 2,5 grammaa myöskin tuntuu jo hyvältä, että 3, 2, 1! Mulla olis just ennen tota. Eihän. Joo. Ne iPhoneit jäätyy tänne ulos. On siinä vähän jo meininkiä. Mutta nyt seuraavaksi havainnollistaa sitten, että mitä tapahtuu, kun se reaktioaine on kiinni siinä tuotteessa. Tuottavassa tuotteessa. Ja nyt esimerkkinä tuossa, missä lukee Miina. Kyseessä siis on kummisaapas, mallia pehmeä. Ei maksanut montaa kymppiä Tokmannilta. Emme tule tästä vahingoittumaan. 3, 2, 1!
Toi on silleen semi kuumottava tilanne, kun noista ei tajun näistä pommeista mitään. Ja sit kun sä silleen, on nyt ihan varovainen niiden pommien kanssa. Tässä on ihan koko ajan silleen pikku kuumotus päällä. Että jos sut sit koko Me joskus pommutettiin yks auto. Yeah. Se oli mun ekoikertoja. Ja yksi jäi lähtemät tämmönen. Siinä me ottiin spiikkiä tälleen näin siinä auton vieressä. Sitten joku se, ei tuo palaa muuten dynamiitti. Tulee loppuun. Senkö kattoo? Pois. Henkka se, aah, no pitääpä hakea se vaan. Ja otti sen vaan näin. Mä olisin, uuu, mitä hitto se on. Ei käy mitään. Niin. Mä olin ihan paska näitä. Joo. Kumminkin halutaan tuottaa teille täällä tämmösiä fiiliksiä, tuntemuksia. Miltä se kuulostais ja miltä se voisi vaikuttaa fyysisesti ilman sirpaleita, kun tuo 21 millinen kevyen granaatin heittimen ammus ammutaan tänne kentälle. Idea on se, että räjäytetään tähän loppuun vielä tämmönen polttoainehulvahdus, eli saadaan tämmönen näyttävä loppuräjähdys tähän viimeisen räjähdepaksen ympärille, mikä totta kai sitten myös on tämmönen meidän trademark, eli tulipommit. Alright, otetaan yhteinen countdowni. Ja sitten lähtee 3, 2, 1. Eikö silloin aiku tulee vähän polttoa, että mukaan pommi ottaa paljon hienommalta. Näin se menee. Hän tekee tehdä elokuvissakin tälleen. Onks kellään mitään kysymystä? Jos ei oo, me pommijätkät kiitetään tuhannessa. Taitis meidän toinen näytös täällä pommipuistossa. Iso kiitos saavutte paikan päälle. Kiitos. Sellainen oli näytös. Hauskaa oli. Noni. Kiitos. Oli makee. Oli makee. Tutko uudestaan? Näitä lisää. Yes. Kyllä, ehdottomasti. Kiitos. Nattista vaan. No niin, kiitos. Yes, nattista vaan. Hei. Kiitoksia. Oli hienoa. Oli hienoa. Kiva kuulla. Kiitos. No niin. Kiitos. Kiva, että kävit. Tattis myös Windriftille. Oli makee juttu. Saakkeli. Näitä täytyy tehdä kesällä videoihin näitä tämmöisiä. Niin pitää. Se oli sellainen video tällä kertaa. Oli mielenkiintoinen päivä pommipuistossa ja toivottavasti opit jotain uutta ja kiitos kun jaksoit katsoa videon tähän asti ja pistähän tonne kommenttia taas, että mitä olit mieltä videosta. Ei muuta kuin seuraavaan videoon. Hei hei!